Moikka ja hei, kiva kun oot tullut katsomaan uutta videoa. Takatalvi tuli meille tänne Savonmaalle ja päätinpä sitten, että tehdäänpä ihan perinteistä peltipizzaa. Kipossa mulla on 2 desiä lämmintä vettä ja siihen sekaan kaatelen pussillisen kuivahiivaa. Ja sittenpä ne sekoittelen tuonne tai liottelen tuonne keskenään sekaisin. Tosiaan tässä on ollut aivan ihana lämmin kevät, mutta nyt tällä viikolla sää sitten viileni ja tänä aamuna kun noustiin ylös, niin sepä rupesikin sitten satamaan ihan urakalla lunta ja olikin parempi jäädä kotiin. Oli tarkoitus siis lähteä itse asiassa käymään Kuopiossa. Olisi itsellä ihan aihetta käydä optikolla, mutta katsoo sitten toisella kertaa, kun on vähän parempi sää, kun ei ole kuitenkaan mikään pakollinen käynti. Ja tossa on nyt 5 desiä mulla vehnäjauhoja toisessa kipossa, mihinkä laitan teelusikallisen suolaa ja sittenpä mä rupean niitä pikkuhiljaa tuohon sotkemaan ton hiivavesiseoksen kanssa keskenään tommosissa pienemmissä osissa. Yleensä kun jos tehdään kotona pizzaa, niin on käyttänyt valmispohjaa. Ja on todennut, että se, mitkä on ne Fatserin pizzapullot, mitä myydään kaupoissa, löytyy pakastealtaalta, niin on semmoisia 4 kappaleen pusseissa, niin niitä ollaan yleensä käytetty ja 2 pulloa kun yhdistää, niin niistä tulee sitten mielestäni oikein hyvä tommonen niin peltipizza tai hyvän kokoinen peltipizza. Mutta tosiaan kun on tehty niin helpoksi tuo, niin ei ole tullut sitten itse tehtyä kovin usein pizzaa enää nykyään. Tässä laittelen 2 ruokalusikallista oliiviöljyä tuonne sekaan ja sittenpä jatkan sitä taikinan tekemistä näin käsin. Ohjeena mä käytän tässä, niin mä taisin katsoa K-ruoan ohjeen netistä. Et itsellä ei tosiaankaan ole mitään reseptivihkosta tai kirjasta, että aina jos teen jotain, niin ensimmäisenähän se on tuo Google otettava ja sitten sieltä ruvettava kattelee, että mikä se olisikaan sitten tähän se sopivi ohje. Ja yleensähän se olisi aina se ensimmäinen tai ensimmäiset, mitä ohjeita siihen tulee, niin joku niistähän se tulee valittua. Ja tosiaan, no itse asiassa tässä kohtaa itsellä pikkusen tuo jotenkin rupesi tuntua, että tuleekohan tästä mitään, mutta on itse vasenkätinen, niin kaikki asiat ei välttämättä aina tuolla oikealla kädellä onnistu, mutta kun se pitää päästä kuitenkin yrittämään, että jospa se nyt tällä kertaa onnistus, mutta totesin, että ei onnistu, joten vaihdetaanpa sitten vielä kättä ja työstetään taikinaa nyt sitten tuolla itselle helpommalla kädellä. Ja joo. Näin. Tälläkään kertaa en tuossa leipomisen yhteydessä nyt päässyt tekemään semmoista puhuttua videoa. Mulla kävi siinä aina muutama tämmönen pikkuapurikin vilausemassa ja katsomassa, että miten se homma luonnistuu, mutta koin, että tässäkin kohtaa nyt tehdään tämmönen, että jälkeenpäin puhuttu teksti sitten tälle videolle. Ja sieltäpä se pallo muodostui. Ja nyt mä siihen ihan pikkusen lorautan oliiviöljyä vielä pintaan ja hieron sen tuohon pallon päälle. Noin. Vähän vielä lisää, että on oikein kauttaaltaan. Tätä mä en ole itse asiassa ennen tehnytkään, että tää oli mulle ihan uusi. Ja joten päätin kokeilla, eli pikkusen öljyä pintaan ja sitten mä laitan sen tonne vesihauteeseen. Lämmintä vettä on siis tuossa altaassa. Ja
Sitten ei kun vaan liina päälle ja olisiko semmonen noin puolistuntinen, minkä siinä kerkesi tuo taikina sitten kohota. Sillä aikaa pilkon tässä sipulia ja pahoittelut tosiaan, että nyt oli ehkä pikkusen huono kuvakulma ja näyttää ehkä vähän villille, kun nuo sormetkin meinaa sojouttaa tonne veitsen alle, mutta onneksi ei osunut sormiin. Sekin on tullut joskus testattua, mutta hyvä aina olla varovainen veitsien ja puukkojen kanssa. Eli tällä kertaa täytteeseen, tässä tein siis täytteen, tai niitä täytteitä laitan valmiiksi. Eli sipulia pilkon tosiaan ja sitten sen hakkaa tämmöiseksi pieneksi kuutioksi. Ja itse asiassa pannun kautta käytän sitten vielä. Eli siinä on sipuli valmiina. Sitten siinä lämmittelen pannua ja itse kokeilin mutta kun laitan jauhelihan, niin totean, että noissahan se on voinut olla vielä lämpimämpi. Mutta tänään mennään nyt näin. Eli jauhelihaa tulee meidän pizzaan ja ruskistelen sen tuossa pannulla ja siihen sitten myös sipulia laitan sen joukkoon ruskistumaan. Yleensä sitten, jos tekee kotona pizzaa, niin helposti tulee jotenkin valittua niin se todella helpot täytteet. No en mä nyt tiedä, onko jauheliha kovin vaikea, mutta siis niin semmosia, mitkä ei vaadi sulta itseltäsi mitään. Eli tyyliin ostat valmista kinkkua, laitat purkista ananasta ja sitten se juustoraaste. Mutta jotenkin ei se jauhelihan paistaminen nyt niin hirveästi vaadi kuitenkaan, että mut joo, se on helppo ottaa se pussista kinkkua ja kaataa siihen suoraan, mutta että tänään olin nyt kuitenkin reipas ja paistelin jauhelihaa. Sittenpä laittelen sinne vähän suolaa sekaan. Ja sitten on mustapippuria. Ja myös pikkusen valkopippuria. Noin. Paistelen niitä siinä sekaisin. Ja pikkusen ehkä olisi voinut olla kuumempi tuo pannu tosiaan siinä aloittaessa, mutta ei tuo nyt onneksi päässyt kuitenkaan kiehumaan tossa, niin saatiin jauhelihaa ruskistettua ja siinäpä se alkaa jo olla aika valmista. Tykkään se hakata tommoseksi aika pieneksi muruseksi, että leviää sitten kunnolla siihen pizzan päälle. Niin siksi tuossa aika paljon sitä nyt vielä hakkailen ja muruuttelen. Ja sitten laitan sivuun ja seuraavaa valmistelemaan. Jääkaapissa itse asiassa oli mulla vähän noita minitomaatteja, minilumutomaatteja, kun ne on viralliselta nimeltään. Ja oli vähän ehkä tai oli aika paljonkin niitä tomaatteja tossa, niin mä ajattelin, että mä tässä muutamia siivuttelen tai teen tämmöisiä pieniä siivuja niistä ja nakkaan myös siihen pizzan päälle makua tuomaan. Joskus se on ihan kivaa tehdä tämmöisistä mini-luumutomaateistakin tämmöisiä. Ja toki tosiaan kaupassa nyt ei vielä ihan hirvittävän hyvät normaalikokoiset tomaatit ole. Toki ollaan vielä siinä vaiheessa vuotta, että ei ole vielä sitä satoakaan, niin mennään näillä. Sitten peruustölkki ananas. Ja en tiedä, enkä osannut valita oikein, vaan onko nekin sitten niin jollain tapaa muuttunut, mutta nämä oli jotenkin ihan todella isoja, tämmöisiä paksuja ananaksia. Niin mä päätin, että mäpäs vielä puolittelen nämä tästä, että ei ole semmoisia lautasen kokoisia ananaspaloja pizzassa tällä kertaa ainakaan.
Noin. Siinäpä ne on ja laitetaan siihen tomaattien kanssa samalle lautaselle odottamaan pizzan täyttämistä. Ja sittenpä ihan perus katkarapuja sulattelin tuossa ja laitan nekin valmiiksi tuohon odottamaan sitä, että päästään täyttää pizzaa. Katkarapujen hintakin on nykyään aika arvokas, jotenkin tuntuu, että ei harvemmin tule enää niitäkään ostettua tai laitettua mihinkään. No niin, sittenpä kurkataan ja täälläpä näyttää taikina, että se on siinä turvonnut. Olisi tietysti varmaan voinut vaikka hetkisen vielä pitää sitä, mutta kello oli jo sen verran paljon, että nytpä on pakko ruveta jo tekemään se pizzapohja. Ja laitoin jauhoja pöydälle. Itse asiassa totesin myös tuossa, että ei välttämättä ehkä olisi tarvinnut, mutta kun olet tottunut siihen, että aina jauhoja pitää sinne laittaa, että ei tartu pöytään, mutta se oliiviöljy ansiosta, niin ei varmasti olisi kyllä tarttunut. Oli tosi niin semmoisen mukavan tuntunen taikina. Ja tässä itse asiassa totesinkin jossain kohtaa, kun kaulihin ajattelin, että ei välttämättä edes olisi tarvinnut kaulinta tosi hyvin levitty tai lähti tuntumaan sille, että nyt levähtää hyvin, mutta silti vielä tuossa pikkusen piti kaulita ja siinäpä se alkaa olemaan aika iso jo ja eipä muuta kuin peltiin päin sitä pellille sovittelemaan ja kyllähän siinä nyt sillä lailla kävi, että tuostahan tuli ihan todella iso, joten sittenpä sitä tuossa vähän muokkailen ja yritän saada sen mahtumaan tuohon peltiin. Jaot sivuun ja pelti siihen teillekin näytille. Eli tuolla vähän nyt nousee nuo reunat ja tulee vähän ehkä paksumpaa reunaa sinne, mutta että ehkäpä se ei haittaa. Tai ei haitannutkaan, eikä haittaa. Ihan kivan makuiset oli nuo reunat ja mies tykkää paksummista reunoista pizzassa. Niin. Joo, seuraavaksi mutin pizza kastiketta. Tuonhan olisi voinut tietysti tehdä itsekin, mutta minun mielestä toi on hyvä soossi. Ei ollut kaupassa tällä kertaa sitä pienempää, semmoista puolikasta tuommoista tölkin kokousta, joten otettiinpa koko tölkki ja käytetään se sitten johonkin muuhun ruokkaan. Että sehän voi vaikka laittaa jauhelihakastikkeen sekaan tai ihan mihin vaan. Mutta että reilusti kastiketta. Ja hyvä, että on tommosia valmistuotteitakin, että ei sit kuitenkaan aina tarvi ihan kaikkea tehdä itse, vaikka itse tehty olisi paljon parempi. Ja sittenpä jauhelihat pizzaan päälle. Ajattelin tässä, että en viitit ruveta kädellä tuohon niin käsihomma kädellä levittelemään, että kun on öljystä. Mutta sitten totesin, että vähän tässä nyt kuitenkin tyrkitään sitä tuohon kädenkin avulla, koska laitahan mä nämä muutkin täytteet sitten käsillä tähän. Sittenpä ananakset sinne. Tasaisesti joka puolelle ja katkarapuja joka puolelle. Niitä tuli kyllä nyt ehkä pikkusen turhan paljon, mutta hyviä ne on. Ei niitä tule niin paljon syötyä, että tarvitsisi nyt miettiä, että jos kerran pizzaan tulee vähän reilummin niitä. Ja sittenpä olisi nämä tomaatin palat tänne joukkoon myös. Noin. Näköjään tuohon jäi tommonen yksi kohta, mihinkä niitä ei tullut, mutta täytteitä kuitenkin on tuolla ihan hyvin joka paikassa. Sitten seuraavaksi olisi pizzaa, mitä tulee sitten. Juustoraastetta. Ja tossapa mä näytänkin jo, että arkijuustoraastetta ihan perinteistä, että jos on voinut jotain laittaa kunnon mozzarellat siihen päälle, mutta että
nyt sattuu olemaan niin mennään sillä. Ja juustohan pitää olla paljon, joten laitan siihen ihan 2 pussia juustoraastetta. Kunnon peltipizzassa, kunnon juustokuorutus. Jotkuthan laittaa noiden täytteiden alle, eli sen tomaattikastikkeen päälle, mutta meillä tehdään se näin. Pizzauunissa tehtynä se olisi varmasti parempi niin päin, mutta että tällä tavalla näin. Siellä se näyttää jo uunissa, juusto vähän sulanut ja itse asiassa tässäpä se pizza on nyt valmiina. Maistuu oikein hyvin kaikille. Teen uudestaankin, jos ennätän. Ja kiva, kun olit kattoo tätä videoa ja nähdäänpä sitten seuraavan videon parissa. Moikka!